Moi. No niin. Joo, siis tällä kertaa ei tehdä koneistamista ollenkaan. Mä itse asiassa tein niitä osia jo valmiiksi tohon niinku ihan ilman kameraa. Ja se nyt vaan käy niin paljon nopeammin sillä tavalla. Tänään on luvassa pelkkää pilkun nussimista. Eli laitetaan toi siniviivaimen teline, niin kalibroidaan se. Ja samalla me saadaan tarkistettua kans tän sorvin suoruus tietyltä osin. Eli nimenomaan sen, että onks tää kelkan sivu sittenkään ihan tarkasti sen liikeradan suunnassa. Toivottavasti. Se selviää tänään. Se myöskin selviää sitten se, että minkälaiseen tarkkuuteen me päästään. Mä tuun käyttämään tänään, kun nyt kerran siitä pilkun nussimisesta on kysymys, niin sellaista heittokelloa, jossa on 1000 millin tarkkuus. Ei siitä kyllä ilman mikroskooppia 1000 millejä näje, mutta on siinä nyt kuitenkin sillä tavalla, että 100 millit on 10 milliä toisistaan erossa siinä asteikolla. Sillä nyt ainakin saa ihan kohtuudella 100 millin tarkkuuteen sen tehtyä tämä homma, jos se vaan nyt onnistuu. Sitäpä ei tiedä. Eli mä aloitan siitä, että mä laitan tähän referenssipinnan ja se onkin nyt sitten seuraavaksi vuorossa. Nyt mittaan ja kartoitan huippukelkan sivun suoruuden sen liikerataan nähden. Siirrän huippukelkan niin, että se on mahdollisimman pitkällä, jolloin saan mitatuksi mahdollisimman pitkän alueen huippukelkan sivusta. Tämä heittokello on todella herkkä. Se on kiinnitetty tukevasti pylkkään. Nollaan lukeman poikkikelkalla. Naputtelen poikkikelkan kampea sormella, että saan heittokellon nollille. Nyt siirrän huippukelkkaa todella varovaisesti ja katson muuttuuko heittokellon lukema. Aluksi kaikki tuntuu olevan hyvin. Sitten heittokelloon tupsahtaa 100 milli lisää. Tällainen nopea muutos ei voi johtua huippukelkan liikeradasta. Syynä tähän on joko huippukelkan sivussa oleva kuhmu, tai sitten olen hutiloinut kammen kanssa. Aloitan mittaamisen alusta ja tarkistan, että siinä tosiaan on kuhmu, eikä kyse ole jostain muusta. Kyllä siinä kumpare on. Nyt merkitsen huippukelkkaan löydökset myöhempää tarvetta varten. Siirrän poikkikelkan sellaiseen paikkaan,
että saan mitattua huippukelkan loppuosan. Aloitan mittaamisen huippukelkan puolesta välistä. Nyt en nollaa heittokelloa, vaan laitan siihen aiemmin mitatun tuloksen. Näin saan mitattua loppuosan huippukelkan sivusta. Merkitsen nämäkin tulokset huippukelkkaan. Ihmettelin kelkan loppuosan suurta virhettä. Kun tunnustelin sormin sivun pintaa, siellä tuntui selviä kumpareita. Onkohan tätä yritetty oikaista aiemminkin? Jep. Mä tässä yritin kellotella tätä ja sit mulle kävi semmonen accidentti, että tää ruuvi, joka liikuttaa siis huippukelkkaa, tää on se huippukelkan jalusta, niin se pullahti ulos sieltä kierteeltä. Ja se ei enää mennyt takaisin. No mitäs nyt? No syyhän oli tietenkin se, että tää on niin kulunut tää ja tässä on muutamia muitakin asioita, jotka on pikkasen pielessä. Tätä on murjottu jonkun verran. Tää on vähän tämmönen. Ja näin ollen niin mä ajattelin, että siis sen parempaa hetkeä ei olekaan kuin nyt. Eli mä oon pitkään jo ajatellut vaihtaa tämän mutterin tähän, koska siinä on jonkun verran löysää. Joten pistetäänpä vanha pussiin ja en tiedä, ehkä sitä voi käyttää joskus, jos haluaa tehdä itse vaikka tällaisen mutterin tai jollekin tehdä Weilerin mutterin, niin siinä on malli. Kuinka ollakaan siitä kauppapaikasta, josta me kaikki tykätään. Eli eBaystä löytyi Weilerin huippukelkan mutteri. Ja tähän tulee mukaan itse tämä mutteri, joka on tämmönen näin. Sitten siihen tulee tämä vastamutteri, joka tulee tänne päällimmäiseksi. Ja sitten vielä asennustyökalu. Ja homman nimi on se, että kun tämä on saatu tuonne putkeen työnnettyä, se menee sinne kyllä, niin tähän tulee 5 millin tikku, joka tulee tätä syrjää vasten. Tässä edellisessä oli tommonen lovi. Tässäpä ei ole. Okei, no mutta se on 5 millin poralla läpi ja sitten se on siinä. Joo, ja tämä asennetaan niin, että kun nämä kaikki vermeet on tuolla sisällä, niin tämä on hiuksen hienosti tämän pinnan alapuolella, tämä kruunuksi, voisi kai sanoa, niin sen. Ja ei siinä, se vaan nyt laitetaan tuonne. Kummikahan päin se menee sinne, onkohan mitään väliä. No noin päin se nyt näyttäisi vähän niin kuin menevä. Naputellaan varovasti sitä sen sisään. Sen verran varovasti, ettei noin putoa. Noin. Se on aika tiukka. Sen edellisen saaminen ulos sieltä oli jonkun verran työläs operaatio. Se ei onnistunut ihan tosta vaan. En tiedä millä tän sais tänne. Noniin. Menes nyt. Saa sen alulle, niin sitten se menee hyvin. Noniin. Ja tää tosiaan täytyy saada sinne pinnan alapuolelle hiukan. Ja tää on kyllä aika mukavan tiukka. Ja nyt tää asennustyökalu on varmaan aika hyvä tähän hommaan.
Saa nähdä. Joo. Vielä vähän. Tää ei ole mitenkään niin kuin karmeen tarkka, että miten paljon se on siellä, kunhan se on. Napautetaan vielä kerran, pojat. Joo, no nyt se on kyllä sen pinnan alapuolella. Ja nythän tähän, kun tulee se tappi tuohon päälle, niin sehän ei nyt tietenkään mene siihen reikään. Se tarkoitushan on, että kun tähän laitetaan tämä tappi, niin se menee läpi asti. Täällä on reikä myös pohjassa. Ja onko tämä muuten kartio tämä tappi? Se oli siihen tarkka. Ei ole. Ei ole kartio. Mä olisin kyllä laittanut kartiotapin tähän niin, että se laitetaan tältä päältä, niin ettei se vaan putoa pois sitten, mutta he ovat ajatelleet tämän asian toisin. Eli nyt seuraavaksi tämä reikä niin kuin porata niin, että siellä on se messinki, tai pronssia kai se on, niin pronssikappale ja sen jälkeen se niin kuin, pysyy se itse mutteri siellä. Sen lisäksi tässä on tämä työkalu on niin kuin oikeasti tärkeä. Eli tähän käy tämmöinen 9, ja tällä voi vääntää tätä. Voi vääntää, jos se vaan suostuu vääntymään. Joo, suostuu vääntymään. On muuten pirun tiukka. No onneksi siinä on toi työkalu. Sen joutuu säätämään niin, että se ensin menee se ruuvi sinne ihan kiltisti, ja sitten sitä hiukan kiristetään. Ja se on niin vähän kuin vaan mahdollista. Joo, siitä tulee mielenkiintoinen operaatio sen sinne laittamisesta. Tämä olisi voinut olla kyllä vähän löysempi. Täällähän on alun perin tuossa on tämmöinen, se on semmoinen lukkoruuvi, joka työnnetään, kierretään kiinni ja se lukitsee tuon paikalleen. Siinä edellisessä olikin jälki siitä, mutta se oli löystynyt varmaan niin, että se oli päässyt kierähtämään ja sen jälkeen mulla ei mennyt enää ruuvi takaisin sinne. No, tätä harjoitellaan nyt sitten. Seuraavaksi mä poraan ton reiän. No niin, nyt on porattu sinne reikä. Se ei nyt tullut kuvamateriaalia siitä. Se johtuu siitä, että se kesti varmaan 20 sekuntia se operaatio 5 millin tumppiporalla läpi. Ja nyt tää pitäisi tää tappi saada sinne perille niin, että se on tältä puolelta pinnan alla. Katsotaanpas. Tossa. Se on siitä pinnan alla. Onko se täällä on vaikka millä mitalla. Sitä kannattaa laittaa vähän syvemmällä. No niin. Se on aika tiukka sinne reikaan, mikä on hyvä. Okei. Nyt se ruuvi on paikallaan eikä tule sieltä omine aikoineen pois. Seuraavaksi tässä pitäisi sitten ruveta laittamaan tätä tuohon ruuviin ja se edellyttää, että joutuu vähän kääntelemään. Ja se ei nyt ole vissiin ihan helppo homma, mutta katsotaan kuinka meidän käy. No niin. Nyt sitten laitetaan tähän tuo pohjalevy, mutta ensin mä nyt kerron, tässä oli pikku juttu. Tämä ei ole alkuperäinen Weileriosa tämä ruuvi. Se on aika tarkka, sen mä oon huomannut tuossa, kun mä oon sorvaillut, että se ei ole niinku sillä lailla mitenkään huono, mutta siinä oli älyttömät purseet tässä ruuvissa. Ja mä en tiedä, mistä ne purseet on ollut peräisin. Mä käytin sitten tämmöistä puolikuumuotoista pientä viilaa ja mä kävin läpi nämä koko helahoidon, poistin ne purseet, siinä meni muuten, tässä on nyt kulunut tunti ja puhdistin tämän ja nyt se on aika kohtuullisen hyvä, se on edelleen vähän sellaisen karheen oloinen, mutta siellä ei enää ole sellaisia
kohtia, jotka jumittaa ton mutterin. Okei, no se oli yksi episodi se nyt taas sitten, ja jota ei löydy filmiltä. Tämä työkalu ei jää tänne. Mä laitan sen tänne niin, että mä voin sitten myöhemmin sitä, niin kuin, nyt kun mä manipuloin sen mutterin paikalleen, sen vastamutterin niin, että tämä vielä menee, niin se, ja nyt tämä vaan laitetaan tänne näin. Mä käännän tämän kohta toisinpäin, kunhan mä saan tämän niin paljon paikalleen, että no niin, no sehän tökkäsi tietysti heti. Katsotaan, saisinko mä sen toisinpäin, että näette mitä ihmettä mä puuhastelen täällä. Joo, katsotaas. Kyllä ne näkyy. Okei. Eli nyt tarkoitus on tosta vääntää avaimella sitä niin, että tää lähtee, nythän se tökkää. Ja siitä vaan nyt sitten etsitään se paikka, missä se ei enää tökkää. Ja se on nyt, siis nyt se tökkää. Vedetään vähän eteenpäin sitä. Ja tää on jumalattoman kireä. Mä en tiedä millä tän. Saisiko tän. Sitä voi. Mä veikkaan, että okei, nyt ollaan lähellä. Ilman tätä asennustyökalua tää voisi olla aikamoinen puuha. Vähän jo niin kuin menisi sinne, mutta ei vielä. Se pitää olla hyvin liukas silleen, että ei. Okei. Ja tää on todella tiukka. Ei. Mä en tiedä, miten tää oikeasti pitäisi asentaa, mutta varmaan jotenkin niin, että se. Nyt. Nyt menee jo siihen toiseen mutteriin, mikä on hyvä. Ainoa vaan, tää tuli vähän ulos tuolta. Okei, mutta sehän menee tietenkin sisään, kun. Okei, eli tää on niinku supertiukka. Sitähän se ei tietenkään saa olla. Vedetään vähän eteenpäin. Okei, löysty. Selvä. Vielä vähän. Tuon verran. Meni jo tiukaksi. Hyvä juttu. Tää on nyt sitä pilkunnussimista sitten. On se tiukka. No ei siinä ole ainakaan, nyt siinä ei ole tyhjä käynti. Katsotaan, jos se. Lähdetään sitä niin kuin väkisin vähän sinne. Niin, että se on paikallaan se ruuvi siellä. Ja sitten otetaan takaisinpäin. Se on varmaan silleen parempi. Eli nyt se on siellä ja nyt mä väännän tän tiukaksi asti. Okei, eli nyt ne on vastakkain siellä. Ja nyt mä voin vähän löysätä tätä. Kuinka paljon? Vähän enemmän pitää löysätä. Tykkäänkö mä tämmöisestä kireydestä? Periaatteessahan tää löystyy sitten aika nopeasti. Sieltä lähtee ne kaiken pahimmat kohokohdat pois. Kyllä se on muuten siinä. En mä sitä sen enempää justeeraa. Joo, siinä ei ole yhtään niinku. On siinä vähän. Ei. Se on oikeasti niin kuin tosi hyvä nyt. Se on aina kätevää, kun hävittäjä hukkaa työkalut.
Ja tossahan se kaiken kansan nähtävänä. Eli tähän nyt vaan laitetaan sitten tää alkuperäinen tänne. Tää on kyllä yllättävän hyvässä kunnossa, että se ei oo. Se saa luvan olla siinä. Noniin. Ja nyt sieltä otetaan pois se. Tää on kyllä nyt niinku supertiukka. Tai supertiukka, mutta semmonen, että varmaan ei niinku yhdellä sormella ruuvat. Joo, ja nyt se vaan otetaan tää työkalu pois täältä. Ja sen jälkeen tää homma on niinku valmis. Nyt sen pitäisi mennä sinne. Ja meni kanssa. Hyvä. Siis voitelu. Laitetaan siihen molybdeeniä. Mulla on tämmössä injektioruiskussa tätä. Sen jälkeen kaikki paikat on mustia. No niin, tuolta asti sitten. Ja vähän. Tähän ei paljon tarvi. Eikä kannata mitenkään ylemäärin laittaa. Okei. Joo, tää rupeaa vaikuttaa todella hyvältä nyt. Selvä. No, seuraavaksi sinne laitetaan tämä. Ja miten päin tää tulee? No tästä kyllä näkee selkeästi. Eli tässä on hiukan vinossa nämä ruuvireijät. Ja se pitää olla siellä niin päin, että ne, kun se on tuolla paikallaan, niin ne ruuvireijät on niin kuin vaakatasossa. Eli se menee sinne noin päin. Sen jälkeen siihen tulee lauma. Tällaisia. Nämä on tämmöisiä pieniä ruuveja. Pitäisiköhän mun muuten puhdistaa nuo reijät ensin jotenkin. Siellä on öljyä. Ei siellä paskaa, ei pitäisi olla. No ei ole paskaa ollenkaan, joo justiin. No, ne nyt sitten laitetaan sinne paikalleen. Vielä yksi ja se tulee tuohon. Nämäkin oli silloin, kun mähän on tämän kertaalla jo purkanut mutta en ottanut pois mutteria tuolta. Ois kyllä kannattanut. Niin nämä ruuvit oli ihan niin kuin oikeasti niin kuin hemmetin huonossa kunnossa. Ne oli todella heikossa hapessa. Ja tää on nyt tää lukkoruuvi, jonka mä oon tehnyt tähän. Ja tää me laitetaan tähän sen takia, että mä saan tällä tämän ensimmäisen vaiheen niin kuin kiristettyä ja löysettyä helpolla. Okei. Se on nyt siellä päässä. Ja nyt mä otan tästä vaan kiinni ja totean, että siellä on noin 1,6 milliä heittoa. Joten tällä me säädetään pois se 1. Ekana laitetaan tuo lukkoon.
No nyt se liikkuu 100 millin. Tässä voi helposti sitten kiristää tätä liikaa, että no niin, vieläkö sitä pystyy siirtämään? Tässä on, ei, kyllä tää on ihan hyvä. Viedäänpä se oikein tonne perille. Ai vitsi, tää on kaameen tiukka täältä. Nyt tää oli kyllä johteista kiinni. Otetaanpas vähän johtetta auki. Joo, tää tiukkeni. Jaha. Vielä pystyy siirtämään. Selvästi huomaa kyllä, että johteet on kiristynyt, mutta ei mitenkään älyttömästi johteet tuo mutteri ottaa hanttiin tuolla loppupäässä. Okei, sitten nämä loput täältä. Noi on nyt kunnossa. Vau. Vedetään ihan tänne. Tänne se voi tehdä tollakin kyllä. Se on. Ja vielä tää viimeinen. Jes. Vau. Siinäpä se. Johteet on säädetty aika hyvään malliin mun mielestä. Joo. Siinä on hyppy. Se on, mä en tiedä mistä se tulee, mutta siinä on hyppy. Ja tää vähän, mutta tää ei oo yhtään niin paha, mitä se oli tuolla sorvilla. Mitähän siellä sorvilla meni pieleen? Varmaan liikaa. Hitto, laitetaan se takaisin sinne. Omaiset on nähnyt. Se on ihan riittävän suora. Se on tänne asti, niin se on 100 sisällä liikerataan nähden. Ja siitä eteenpäin siinä on 100 heitto sitten tuolla lopussa. Toi riittää. Se tekee sen, ettei se sitten enää
enää lähde ruostumaan. Öljy on niistä ruoste-esteistä ehkä se paras. Se. Mä laitan sen takaisin sormiin. No niin, nyt se on sitten sorvissa takaisin kiinni tää vehje. Mä vähän vielä jouduin näitä tän johteita virittämään, ne ei ihan ollut niin kuin mä haluan. Eli siellä oli vähän liikaa väliä toisessa päässä ja toinen pää oli sitten aivan liian löysä. No, nyt se on aika hyvä. Ja sitten nyt toivottavasti tää myöskin tää heittokello näkyy paremmin. Eli nyt mä mittaan tän pätkissä ja mä aloitan täältä päästä ja nyt taas tää on tää, että joutuu sormella naputtaan tätä hemmetin kahvaa etusormella ihan. No niin, se on siinä. Kai, aika lähellä nollaa. Ja siis tämähän heittokello on nyt todellakin 1000 milli, on yksi tommonen pieni jakoviiva. Jokainen tommonen 10 on sitten 100 milli. Siihen ei parane paljon sormin kajota. Pitäisköhän mun vähän... Tämähän on mielenkiintoista. Okei, tuolta voi vähän naputella tuota pylkän päätä, niin se vähän rauhoittuu. Kokeillaan nyt ensin. Mä siirrän tätä huippukelkkaa nyt ensimmäisen, varmaan 1/3 tästä. Ja se on edelleen kontaktissa. On. Onko se vielä kontaktissa? No, siihen tuli pieni lasku. Taas nyt. Okei. Siis 1 mikronin verran. Ja pitemmälle mä en viitti sitä tällä lailla testata, koska nyt se tää huippukelkka on kireä täältä ihan loppupäästään. Ja joten mä siirrän nyt tätä. Ensinnäkin mä tän vedän takaisin alkuun. Ja nyt niin kuin huomaatte, niin siinäpä se ei aikaisemmin se hyppelehti tällä lailla takaisinpäin mennessä ihan miten sattuu, mutta nyt ei enää, kun ne johteet on kunnolla laitettu, niin se ei enää hypi. Ja nyt mä siirrän tätä varsinaista kelkkaa, ja tämähän nyt ei ole tasapainossa ollenkaan. Siis tää ei ole suorassa tää mun, niin että se nyt meni johonkin huitsin Nevadaan. Siinä. 2/3. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Eli lähdetään eteenpäin tästä. Siis mä tiedän, että tää nyt on aika suora. Siinä oli 2/3 ja päästään jo siihen pisteeseen. Ja tää tosiaankin välillä tekee temppuja. Kun se menee sinne kireelle alueelle, niin tää on niinku oikeesti todella vaikea. Noniin, nyt. Onko siinä nyt 5 mikronin heitto sitten? Otetaanpa alusta. Noin, ja naputellaan tosta vähän. Katsotaan, että se on siinä. Tosta nyt lisää. Kyllä nyt näyttää, että se pikkuhiljaa lähtee nouseen täällä. Se on jo 4 mikronia. 3 mikronia tällä hetkellä. 5 mikronia. Mennään kohta 10. Tuossa kohtaa on 10 mikronia. Eli 100 milli heittoa täältä alkupäästä tähän asti. Ja niin, että se on vielä niinku käyrä tältä kohtaa. Siis tuosta pisteestä tähän pisteeseen, niin se on vähän niinku mutkalla siitä. Okei. Sitten otetaan se viimeinen pätkä sieltä, joka on itse asiassa kaikkein pahin. Eli nyt siirretään se suurin piirtein tuohon, missä se oli, ja vedetään tää takaisin, mutta nyt laitetaan se siihen 10, kun se siihen kerran. Nyt se on vähän. No. Tää on kuulkaas koputtelua tämä. 10.
Okei, ja nyt kokeillaan tästä eteenpäin, sitten katsotaan mitä tapahtuu. 15 mikronia. 22 mikronia. 25 mikronia. Täällä mennään oikeasti, sitten mä tiedän jo kokemuksesta, tämä menee todella huippuunsa täällä. Tää nyt on kierro. Tää on kierro. Niin nyt jos mä vedän sen tänne takaisin, niin sen pitäisi näyttää 10 kohta tossa, kun mä vähän naputtelen sitä. No. Eli tosta pisteestä tänne pisteeseen, niin se on 30 mikronia, eli 300 milliä heittoa tällä välillä, joka on just se kaiken pahin väli. Siis tuosta tänne. Ja se nyt ei oo, mä en tiedä, kai se vois hyväksyä. Se 300 milliä on kyllä paljon. Toisaalta kun sen tietää, niin eipä siinä mitään. Mut 300 milliä. Jos tekee vaikka morsekartioja ja se on toisesta päästä ja 300 milliä väliä, niin se ei istu hyvin. Tää on tosiasia. Siinä satasen heitto on semmonen, minkä rajoissa pitäisi yrittää pärjätä, ja loppuhan hoidetaan yleensä niissä sitten vähän niin kuin hiomalla ja värillä, jos halutaan oikein sopiva siitä kartiosta. Ja viime kädessä se voi sitten, en tiedä millä sen varmaan voi sitten vielä pistää tarkemmaksi, mutta mulla ei semmosia hiomakoneita ole, millä sen saisi. Joten katsotaan nyt vielä kerran. Mä kyllä tää on niin pahan tuntunen jotenkin. Tohon mentiin 15. Paskan marjat. Tossa 20. Tossa 25. Täällä 30. Voi vittu. Anteeksi kovasti mä. Rumaa kielenkäyttöä kesken kaiken. Mutta tämähän ei oo lastenohjelma, että mä vähän kanssa epäilen, että niin vanhempi kiroilee lasten kuulee ihan yötä päivää. No, politiikka siksi, ja varsinkin perhepolitiikka. Tää on nyt sitten kierro jonkun verran. 300 milliä kaiken kaikkiaan. Väljyyttähän tässä on erittäin vähän. Et nyt jos mä väännän tätä, niin kuin, no ei tää nyt ihan. Pistetäänpäs lukkoonsa. No, pistinpä lukkoonsa. Eli jos haluaa, ettei se jousta, niin lukko on hyvä. Sillä saadaan tommoset joustot pois sieltä. Ja osa tuosta voi selittyä sillä ihan, että se niin kun se joutuu vähän voimalla jossain vaiheessa veivaamaan, niin se vähän vääntää sitä. No jaa. Minä en tätä lähde oikaisemaan. No niin, ja nyt mä yritän oikaista tämän niin, että kun mä tätä huippukelkkaa siirrän, niin mittari heittäisi mahdollisimman vähän, niin että se pysyisi 100 sisällä, kun mä teen sen sweepin tästä näin, ja katsotaan nyt.
Vielä on satasen sisällä. Vielä on satasen sisällä. Enää ei ole. Millä ihmeellä mä voisin vähän naputella sitä tässä. On se nyt kyllä vaan niin, ettei se ole suorassa. Onhan se suorassa. Tossa on tasa 50. Tossa 55. Tämän mukaan tuossa olisi 40. Ei ole 55 edelleen. 55. Se on nyt satasen heitto. Siinä on satasen heitto tosta tonne. Katsotaan, kuin hyvin se toistaa. Eli nyt tää on tää viimeinen testi, joka on niinku, siis tälle, että miten tää toimii tää homma ylipäätään. Eli nyt jos mä otan sen vallan irti sieltä, laitan takaisin vähän eri paikalle, niinku vaikka tuohon se napsahtaa tosi tiukanoloisesti siihen. Laitetaan taas se meidän kuuluisa 50 sinne. Ohi itku. No niin. Kyllä se toistaa erittäin hyvin. Siinä ei ole eroa siihen edelliseen nähden oikeastaan ollenkaan. Se lähti jo vähän eri pisteestä liikkeelle. Pystyisinkö mä viilaan ton pois siitä? Ton heiton. Kyllä mä sen varmaan saan siitä pois. Vitsi, että tämä on älyttömän herkkä. Ei niin vaan laiteta 50. Olkoon nyt, se on 53. Siinä. 56. 58. 41.
ja 44. Se on vähän yli 100 millin tuolla välillä. Ja osa siitä on tämän huippukelkan kierroilua. Se on nyt siinä. Mä en tätä lähde tämän enempää oikomaan. Siitä ei varmaan tämän suorempaa tule, vaikka mä tässä niin kuin jahtaa omaa häntäänsä. Selvä, tämä. Mulla on vielä yksi juttu. Se on tulossa postista ja se on tulossa Itävallasta mulle pieni lähetys. Ja se on itse asiassa, mä teen tässä vielä tämmöisen esittelyn semmoisesta siniviivaimesta, jota mä jo vähän taisin haukkua tässä. Mahdollisesti joudun syömään omia sanojani. Seuraavaksi on vuorossa tämmöisen niin kuin huippukelkkaa varten, ihan sitä varten tehdyn ja tarkoitetun siniviivaimen esittely. Ja mä myöskin testaan sitä huomioiden tämän mun huippukelkan heitot, niin mä katson, että miten se seurailee tämän manööverejä ja niin edelleen, mutta siitä kohta lisää. Itävallasta tulleesta paketista kuoriutui siniviivain. Näitä tekee Tangent Engineering Amerikassa, Massachusettsin osavaltiossa. Sieltä tämäkin yksilö aloitti tuhansia kilometrejä pitkän matkansa maapallon toiselle puolelle. Siniviivain vieraili Dieterin luona Itävallassa. Itävallasta se sitten lähti matkalle kohti pohjoista ja päätyi lopulta tänne. No niin. Okei. Joo, postipaketti tuli Itävallasta. Kiitokset. Oliko se nyt? Dieter. Kiitos Dieter. Vielen Dank für dich, Dieter. Für Sendung auf diese Pakete. Ja okei, siis lähetti mulle paketin Itävallasta. Ja no niin. Ja mitä siinä paketissa nyt oli, niin siinä oli tämmönen. Tää on, toivottavasti tuo automaattinen tarkoitus nyt vähän toimii. Jep, siitä voitte lukea. Tää on nyt sitten lahjoittanut sellainen kaveri kuin Jim. Ja hän on tuolta USAsta, Massachusettsista. Meniköhän toi ääntäminen oikein? Okei. USA Massachusettsista. Tässä on sisältönä itse asiassa siniviivain. Mutta tämä siniviivain on hiukan omalainen. Se on tarkoitettu erityisesti sorvin huippukelkkaan. Se on suunniteltu siihen ja nyt seuraavassa tulette näkemään. Mä tätä jo jossain vaiheessa edellisellä videolla vähän taisin haukkuakin. Ja nyt näyttää siltä, että mä joudun syömään omia sanojani aika paljon. Joo, semmonen välillä käy. Mutta mä oon ihan tyytyväinen ja iloinen siitä, että näin on. Ja sit muuten sellainen asia, että ihan, ja tää on sellaiselle, jotka miettii, että hetkinen, onko tää joku palkan perästä tehty, saanko mä korvauksia tästä asiasta? En. Ainoa korvaus, ainoa pyyntö, sekin on pyyntö, että se ei ole mikään vaatimus, vaan ne pyydettiin, että mä esittelen tämän, mahdollisesti arvostelen tämän ja sitten näytän, jos ja kun mä sitä käytän. Ja nyt mä voin jo ennakkoon kertoa, että kyllä, aion käyttää tätäkin. Ja voi olla, että useammin kuin tätä. Mähän tein tämän, ja tämähän ei ole siis, tämä minkä mä tein, niin ei ole siniviivain. Se on siniviivaimen pidin. Ja tämä pidin on tarkoitettu nimenomaan nyt sitten sorvin huippukelkkaan myös tietenkin. Selvä. Mutta
käydäänpä tätä härveliä läpi nyt sitten tuossa huippukelkan luona. Mä laitan sinne vähän kamerat. Mulla on siellä kunnon mittalaitteet, että me saadaan tää mitattua. Mä ajattelin nimittäin mitata, että miten tarkasti Jimmy on tehnyt. Vähän katsotaan materiaaleja, mistä tää on tehty, mitä tavaraa hän on mahdollisesti käyttänyt siihen. Mä en ihan kaikkea tiedä, mutta mä luulen, että mä saan sen asian selville. Mitkä asiat on karkaistu, mikä asia on pehmeitä, onko siinä mahdollisesti jotain ongelmajuttuja, jotka saattaa aiheuttaa harrastajalle ongelmia. Mä voin kertoa, että yksi asia kyllä jo on, mutta se ei ole mikään paha juttu. Se on lähinnä siivoamiseen liittyvä asia. Mutta katsotaan tuossa sorvi huippukelkan luona, että miten tässä tehdään. Ai niin, ja vielä thank you Jim for providing us with this thing. I will actually give I try to give a very honest review on this one. I don't price it if it's not good. Ja suomeksi vielä en aio ylistää tätä, mikäli tämä ei todellakaan ole hyvä. Mä en ole vielä kokeillut sitä. Kohta se sitten nähdään, mikä tää on. Että onko Jimmy tehnyt meille suden vai suuren jäniksen? Olen kellottanut tämän huippukelkan niin, että sen takapinta on riittävän suorassa. Takapinnan pitäisi nyt pysyä 100 millimetrin sisällä. Tuo heittokello mittaa 1/1000 millimetrin tarkkuudella. 1/1000 tuuma, eli niin sanottu toe, on suurin piirtein 25 tällä asteikolla. Vastaavasti 1/100 millimetri on 10. Tämä pysyy 5 mikronin sisällä. Katson nyt, mitä tämä Jimiltä tullut laatikko sisältää. Laatikko on tarkoitettu säilytysrasiaksi, eikä se ole pelkkä myyntipakkaus. Laatikossa on Jimin yhteystiedot, mikäli yhteydenpitoon ilmenee tarvetta. Tässä on muovisarana, joka saattaa ajan kuluessa kovettua ja katketa. Tätä ei kuitenkaan auota jatkuvasti, joten tämä ei varmaankaan ole ongelma. Täällä on tasku, jossa on muutama taulukko. Ne on laminoitu, joten niitä voi käsitellä öljyisillä sormilla. Tässä taulukossa ovat morsekartiot. Kaikki mitat ovat tuumina, lukuun ottamatta kulmamittoja, jotka ovat asteina. Kartiot on ilmoitettu 3 eri tavalla. Ensin tässä on ison ja pienen pään halkaisija ja niiden välimatka. Sitten tuossa on kulmakerroin, eli muutos annetulla matkalla. Tässä tapauksessa matka on joko jalka tai tuuma. Sitten tässä on ilmoitettu kartion sivun ja keskiviivan välinen kulma. Oikeassa reunassa on taulukko, jossa on valmiiksi laskettuna mittapalan korkeuksia. Siniviivaimia saa 4 eri kokoa ja siksi taulukoitakin on 4. Näillä tiedoilla on todella helppo tehdä morsekartio. Mittapalan korkeudet pitää kertoa 25,4, niin niistä saa millimetrejä. Vastaava taulukko on myös Jacobs poraistukkakartioille. Taulukot löytyvät myös Jarno ja Brown et Sharpe kartioille.
No tämäpä onkin painava. Luulin, että tämä olisi tehty eloksoidusta alumiinista. Tämä on kuitenkin painonsa perusteella terästä. Tässä on pintakäsittely, joka ilmeisesti on tehty seleenidioksidilla. Pintakäsittely tekee tästä hyvän näköisen ja estää ruostumisen. Tämän pintaan kannattaa laittaa vähän ohutta öljyä, koska seleenidioksidi tekee rautaan huokoisen pinnan. Nyt kokeilen viilalla materiaalin kovuuden. Tuota kulmaa ei varmaankaan käytetä mittaamiseen. Tätä ei ole karkaistu, mutta ei tämä ole paskarautaakaan. Myöskään tappeja ei ole karkaistu. Tämän kanssa pitää olla varovainen, etteivät tapit kulu väärään mittaan. Tässä on 3 supermagneettia. Nämä keräävät rautalastuja ja rautapölyä. Olisi hyvä, jos noiden magneettien upotuksessa olisi viisteet. Se helpottaisi niiden puhdistamista. Minulla on tässä supermagneetti, jossa on lastuja ja pölyä. Sen saa puhtaaksi yksinkertaisesti sormella pyyhkäisemällä. Noiden terävien nurkkien takia näitä ei voi puhdistaa kovin helposti. Tässä on kyse kuitenkin vain puhtaana pidosta, ja se ei vaikuta tämän siniviivaimen toimintaan millään tavalla. Tämä on toiminnaltaan tavallinen siniviivain. Siniviivaimessa pitää tiettyjen mittojen ja osien olla tarkasti paikoillaan. Näiden tappien halkaisijoiden tulee olla täsmälleen samat. Mittaan ensin tämän tapin. Jaahas. Jim on käyttänyt metristä tavaraa näihin tappeihin. Ainakin tämä on tasan 10 millimetriä halkaisijaltaan. Nyt mittaan tuon toisen tapin, ja sen pitäisi olla myös 10 millimetriä halkaisijaltaan. Sekin on täsmälleen 10 millimetriä. Toinen tärkeä mitta on näiden tappien keskipisteiden välimatka. Välimatka pitää tietää tarkasti. Ulkoreunojen mitta on 111,6 millimetriä, ja kun siitä vähennetään 10 millimetriä, saadaan 101,6 millimetriä, joka on tarkasti 4 tuumaa. Kolmas tärkeä asia on tappien keskipisteiden välisen viivan ja tämän reunan samansuuntaisuus. Koska tämä huippukelkka on aika tarkasti suorassa, voin mitata tämän yksinkertaisesti. Laitan siniviivaimen huippukelkan reunaa vasten ja mittaan heittokellolla ulkoreunan suoruuden. Reuna näyttäisi olevan riittävän suora ja samansuuntainen tappien keskipisteiden välisen viivan kanssa.
Asettelen nyt huippukelkan tämän siniviivaimen avulla johonkin kulmaan. Kulma on joku, jota en tiedä, mutta tässä tulee esille asioita, jotka saattavat kiusata, kun kulmaa asetellaan. Käytän tällaista säädettävää suuntaispalaa mittapalan asemesta. Asetan suuntaispalan toisen jalan ja huippukelkan reunan väliin. Arvelinkin, että sen paikoillaan pysyminen voi olla ongelma. No, sen saa pysymään paikoillaan esimerkiksi tällaisen puristimen avulla. Kun huippukelkkaa asettelee tällä tavoin, on hyvä tietää, mistä kohdasta huippukelkka pyörii itsensä ympäri. Heittokello kannattaa nollata pyörimispaikan kohdalle, koska sen etäisyys ei muutu, vaikka huippukelkkaa vähän käännelläänkin. Nollasin nyt heittokellon pyörimispaikan kohdalla. Siirrän kelkkaa eteenpäin ja naputtelen heittokellon takaisin nollaan. No niin, tämä tuli yhdellä mittauksella valmiiksi. Tässä on 4 reikää ruuveille. Niiden tarkoitus on auttaa siniviivaimen irrottamisessa, jos se on takertunut tiukasti kiinni. Tämän mukana tulee nailon ruuvit, jotka sopivat noihin kierteisiin. Niillä voi nostaa tämän irti ilman, että alla olevaan pintaan jää jälkiä. No, onko Jim tehnyt suden vai suuren jäniksen? Plussapuolelta löytyy iso joukko asioita. Työn jälki on erinomaisen siisti. Missään ei ole purseita tai teräviä kulmia. Siniviivain on pinta käsitelty korroosiota kestäväksi. Se on riittävän tarkka ja helppo käyttää. Itse siniviivain pysyy hyvin paikoillaan 3 supermagneetilla. Mukana tulee hyvä säilytyslaatikko. Mukana tulee yleisimpien kartioiden tiedot ja valmiiksi lasketut mittapalojen paksuudet. Miinuspuolelta löytyy onneksi vain muutama asia. Kaikki mitat ovat tuumamittoja ja taskulaskin on välttämätön milleiksi konvertointia varten. Siniviivainta ei ole karkaistu ja ennen kaikkea tapit ovat pehmeää ainetta. Magneettien puhdistaminen on vaikeaa, koska ne ovat terävänurkkaisessa syvennyksessä. Mittapalan joutuu kiinnittämään jotenkin, ettei se putoa lastukaukaloon. Mielestäni tällä saa huippukelkan helposti haluttuun kulmaan. Suosittelen. No niin, tässäpä oli tämä jakso. Eli tämä Jimin huippukelkka siniviivain, niin on itse asiassa aika kätevä peli. Et sillä saa aika nopeasti aseteltua halutun kulman tuohon huippukelkkaan. Se on parempi kuin se tapa, jossa käytetään semmoista mallikartioa ja sitten yritetään sitä vasten kellottaa huippukelkkaa. No, tämä johtuu ihan siitä, että siinä on virhetekijöitä siinä kartion käyttämisestä mallina. Ensinnäkin sen mittapisteen korkeus pitää olla just eikä melkein keskilinjalla tai muuten se kartio menee pieleen. Ja se menee niin kuin varsin nopeasti pieleen. Joo, okei. Jos ihmettelette mun vähän möreetä ääntä, niin mulla oli aikamoinen flunssa tässä justiin. En ole ihan varma, mutta mä epäilen, että se oli covid.
Sitä on ollut vähän liikkeellä. Mitäs sitten muuta kuin, että seuraavassa jaksossa sitten tehdään jotain ihan muuta. Joten siihen asti, hei hei!